Hei, olen Jussi Pesonen, jääkiekkoilija Tampereen Ilveksestä. Syyt, että päätimme ulkoistaa remonttisiivouksen, oli siinä, että perheellä olisi helposti mennyt viikko kohteen siivoamiseen, kun ammattilaiset tekee sen yhdessä päivässä, maks kahdessa. Muuton lähestyessä meitä mietitytti betonipöly ja kuinka siitä päästään eroon, koska se on varsinkin lapsille vaarallista. Ja tämän vuoksi päätimme kääntyä kotipuhtaaksi yrityksen puolelle. Monesti kuulee sanottavaa, että se on ihan normaalia, että vielä vuoden ajan niin kuin muuton jälkeen tulee sitä remonttipölyä huoneilmaan ja pinnoille, mutta ei se ihan normaalia ole. Siihen syynä on se, että silloin ennen muuttoa sitä siivousta ei ole tehty kunnolla. Ja se, mitä se kunnolla siivoaminen tarkoittaa, niin se meinaa sitä, että otetaan ihan joka ikinen pinta. Katot, seinät, lattiat, jalkalistat, väliovet, ovenkarmit, ikkunat pestään, kylpyhuoneen joka ikinen pinta. Käytännössä kodin kaikki pinnat huoneilmaa unohtamatta. Syy, miksi me valitsimme kotipuhtaaksi yrityksen, oli se, että Saana tuli paikalle, kartoitettiin tarve. Selkeästi saimme kuvan, että nyt on ammattilaiset kyseessä. Ja myös yksi syy on se, että ystäväpiirimme on käyttänyt kotipuhtaaksi yrityksen palveluita. Meiltä tulee 3-4 työntekijää siivoamaan. Työssä kestää 1-2 vuorokautta kohteesta riippuen. Näin ollen asiakas säästää viikon omaa aikaa. Käytännössä tarkoittaa sitä, eli perhe saa pikkasen vähemmän stressiä ja muutto helpottuu ja toisin sanoen ei muuta kuin tavarat seuraavana päivänä sisään jääkaappiin, ehkä yksi pullo kaljaa ja saunan päälle ja sitten nautitaan kotielämästä.